Hyvää päivää. Tämä on 10 uutiset. Pemarihomoille terveisiä. Haistakaa vittu. Pemarihomosta tuli just sitten mieleen tuota niin, ketkä huutella aina noista aatosta. Kerran emännän kanssa seison rappusille ja olitteko me just jopa niinku tultu sillä, että oltiin naituja. Tultiin pikku jäähylle sinne, niin sitä ajaa pemari ohi, missä on täynnä jätkiä ja huuttaa tätä vitu homoa. Pemari, joka on täynnä jätkiä. Mulla on semmonen pikkunen ymmärrys vielä, jos sillä olisi naisia kyyvissä ollut, mutta jätkiä. Pelkkiä karvapersisiä jätkiä, niin sitä huuttaa tätä vitu homoa. Miettikääpäs nyt uudelleen tämä asia, kun te ajatte sillä ja haistelette toista ne pyllyreikiä tuolla parkissa aina, niin miettikääpäs uudestaan, että kumpikohan se nyt se homo on. Hei! Mikäs tämmönen peli nyt on? Häh? Että hei! Nyt loppuu tämä häiriötönti perkele, eihän täällä saa... Noniin! Oli pakko vettä nyt verhot kiinni, että saa videon tähän loppuun. Nämä kaksi häiriötä, minä on varmaan... Minä on pari kertaa tätäkin videota tehnyt, kun nämä häiriköpi tässä. Koko ajan nämä Bruno ja Tahlo. Tuota. Ja mihinkäs minä vittu jäin nyt? No vittu, enhän minä nyt muista, mitä minä olin vittu sanomassa. Mitä minä olin? Voinko minä näistä pemaria? Ei, kyllä minä näistä pemaria muista jo puhuin aikaisemmin. No voi vittu. Mutta eipä tässä tämän kummasempia kuulumisia tosiaan ole. Ja viime viikon kävin kokonaan, tälläkin viikolla on koko viikon käynyt jumpalla. En ole käynyt luistelemassa. Sitähän on paljon kanssa kyselty, että poltako minä vielä tupakkia. No olen minä vieläkin poltellut tupakkia ja sähkötupakki on välillä tosia plää, mutta ja kyllä edelleen pystyn käymään salilla ja pystyn luistelemankin vaikka poltan, että kai se joillekin se on tekosyy varmaan sekin, että kun polttaa, niin ei pysty tekemään mitään, mutta kyllä minä pystyn tekemään ihan samalla lailla, vaikka minä poltan, niin. Ja toiseksi niin en ole mihinkään olympialaisiin menossa, niin sinällä se nyt on ihan vitu samaa polta kuin minä, vai enkö minä polta. Ja tähän täytyy tietenkin jatkoa nyt, että en tietenkään suosittele kenellekään sitä tupakkia, koska nyt joku rupeaa vinkumaan, että sinä suosit tupakkia, niin en tietenkään suosittele, mutta minä poltan tupakkia vittu. Ja jos se jonkun persettä niin hiertää, niin se on vain, että voi. Tulen polttamaan vittu jatkossakin niin kauan kuin kuolen keuhkosyöpään. Ja jos se edelleen kiertää jonkun persettä, niin se on vittu voi! Sehän minun piti tosiaan sanoa, niin eilen kävin kalassa. Pikkusen tuossa vaan heittelemässä, niin ensimmäisellä vitu heitolla, niin murtu virvi, se murtu niinku. Tavallaan katkes, mutta ei niinku irtapokki, vaan murtu. Ja sittenhän minä nakkasin sen vitu virvelin järven. Se on viimeinen virveli, että ei kävä kalassa vittu. We'll be right back.